tulin työhaastatteluun. Hyvää päivää. Hei, moi, hei. Mä oon Krista Kosanen. tulin työhaastatteluun. Päivää. Mä oon Krista Kosanen. mä tulin työhaastatteluun. Hei. Ah, nyt mä unohdin ah. niin korjata. Mä tulin jotenkin niin, äh, niin kiireessä, niin mä, mä, mä unohdin kaputtaa. Mä yleensä aina kyllä kaputan. Hello! Ja, ja heter! <coughs> tai että mä Niin, niin, niin. Käsipäivä. <coughs> Vitsi. <köhön> Olemme kohta ei olisi pitänyt uh, oh, uudestaan, uudesta jos <laughs> mä sanon